Moi. Tänään katsotaan keskihajonnan kaavaa. Eli keskihajonta kertoo, kuinka kaukana havaintoarvot ovat keskiarvosta molempiin suuntiin niin keskimäärin. Eli esimerkiksi jos mulla on matikan kurssin arvosanojen keskiarvo noin 7, ja olisin laskenut sille keskihajontaan vaikka 1. Niin se tarkoittaisi, että suurin osa havaintoarvoista, eli niistä arvosanoista, on 7 ympärillä 1 etäisyydellä siitä keskiarvosta 7. Eli käytännössä 1 plus suuntaan 8, 7 8, ja 1 miinus suuntaan 7 6. Eli 6 ja 8 välillä keskiarvo on 7, ja keskihajonta on sitten 1. Siinä on suurin osa numeroista. Se tarkoittaa. Me tarvitaan tuohon keskihajonnan käsittelyyn ja laskemisen käsiin. Tällä tunnilla lasketaan sitä käsiin. Niin me tarvitaan tämmöinen summasymboli, jossa yleensä määritellään, että I tai A tai K käy ykkösestä. Vaikkapa tässä esimerkiksi vaikka 8 asti. Ja tässä on joku lauseke, vaikkapa, että XK, näin. Ja sitten me oltaisiin määritelty, että mitä nämä X on. Tämä tarkoittaa sitä, että summataan nämä arvot X. Ensimmäinen, toinen, kolmas, neljäs, viides, kuudes, seitsemäs ja 8 asti summataan ne arvot yhteen. Määritellään vaikka silleen, että X1 on 2 ja X2 on 4 ja X3 on 6 jne. Tämä jatkuu näin. Eli se parilliset luvut tässä esimerkissä. Ja nyt tämä tarkoittaa sitä, että summataan 8 ensimmäistä. Tämä käskee summata. Se on aina niin kuin summaamiskäsky. 8 ensimmäisestä 8 parilliset luvut. Eli käytännössä se tarkoittaa sitä, että no nyt sitten tässä tapauksessa tämä tarkoittaa sitä, että se on 2. Siinä on tuo X1. Sitten summa, eli plus 4. Se on X2. K vaihtuu ykkösestä kakkoseen. Sitten se K vaihtuu, kun on ykkönen ja kakkonen käyty läpi, niin se vaihtuu kolmoseen. Ja se X3 on sitten kutonen, seuraava parillinen luku, neljäs parillinen luku, viides parillinen luku, kuudes parillinen luku, seitsemäs parillinen luku, kahdeksas parillinen luku. Ja sitten laskettaisiin yhteen, että mitä siitä tulee. Se nyt on sivuseikka tässä, mutta sehän on 10, 20, 30, 40. 2 ja siihen vielä 30 päälle. 72 näyttäisi olevan toi summa tuossa. Summasymboli on varmaan tutustuttu jo tuolla edellisissä kursseissa. Ainakin tämä on voitu sivuuta MAU-kurssilla, missä näitä, eli ekalla kurssilla, missä näitä lukujono-asioita käsiteltiin. No sitten tämä keskihajonnan kaava. Yleisesti voidaan puhua myös ihan pelkästään hajonnasta, arkikielessä paljon. Siinä tarvitaan summasymbolia. Noin, siinä on keskihajonnan kaava. Mä editoin tuosta tuon rakentamisvaiheen pois, toi vaatii vähän säätämistä, niin piinannuttiin sillä. Tämä tarkoittaa sitä, että otetaan summa havaintoarvoista. Ja koko homma on tuolla neliöiden sisällä. Täällä yläkerrassa niin käytännössä niin kuin havaintoarvo 1. Ja siitä vähennetään toi. Tämä on keskiarvo tämä tässä. No, mä käytän nyt ilman yläviivaa tuossa
toi on kuitenkin tuo yläviva, jossa on keskiarvo. Ja korotetaan toiseen. Sitten summa, eli tämä komento plus havaintoarvo 2, miinus keskiarvo toiseen. Plus havaintoarvo 3 ja niin edelleen. Ja n on sitten se määrä, että kuinka paljon meillä on havaintoarvoja tässä tilanteessa. N on se viimeinen. Ja toiseen. Ja lopuksi jaetaan havaintoarvojen lukumäärällä miinus 1. Tämä on se homma. Eli tässä nyt, mitä tässä elementtejä on, niin xi on havaintoarvo numero i. Eli ykkönen, ensimmäinen, toinen, kolmas, neljäs, viides, kuudes, seitsemäs, kahdeksas, niin edelleen. Ja sitten toi n on havaintoarvojen lukumäärä. Ja sitten toi x-viiva päällä on tuo keskiarvo. Tämä on sitä säätämistä. No. Tätä tässä tarvitaan. Ja lasketaan kohta joku esimerkki sitten käsin tuosta keskihajonnan laskemisesta.